Ootko nää matkustanut kummilla? Aika moni kuuluu nykyään semmoisiin Telegram-ryhmiin, joissa jaetaan sakot keskenään. Eli jengi jättää tarkoituksella HSL, eli Helsingin seudun liikenteen matkaliput maksamatta, koska sakkoja tulee niin harvoin, että tulee paljon kannattavammaksi maksaa ne sitten porukalla, kun jollekin osuu tarkastaja kohdalle. Ja se tarkastusmaksu, sehän on tällä hetkellä 80. Noissa ryhmissä olevat on sanonut, että käytännössä kun porukkaa on 10, niin jokainen ryhmän jäsen maksaa ihan vain muutamia euroja kuukaudessa. Tuommoinen HSL:n 80 minuuttia voimassa oleva peruslippuhan maksaa 3 euroa ja 10 senttiä. Ja etenkin HSL-lippujen hintojen nostaminen on innostanut yhä useampia liittyyn tuollaisiin ryhmiin. HSL:n mukaan niille jää ilman lippua matkustamisen takia saamatta 15-25 miljoonaa euroa vuodessa.